Kuka on somekissa? Mä oon täysin terve kissa. Jos sä identifioit itseäsi kissaksi vähän niin kuin minä, niin se on ihan ok käydä niin kuin hiekkalaatikolla. Ei se ole keneltäkään toiselta pois. Nyt mä ajattelin tarkistaa, että olisiko ulos turvallista mennä. En mene suihkuun, en mene! Somekissa on siis tämmönen nainen, joka TikTokissa esittää, että se on kissa. Tai siis se on kissa, se on kissa! Ei oo mikään vitsi tää muunlaisuus. Tää on niinku Suomessa vielä ehkä vähän uusittu. Jossain päin maailmaa ollaan jo niin edistyksellisiä, että on noit hiekkalaatikoit sit niinku normivessojen lisäksi. Tänään me vähän arvostellaan sen TikTokkeja ja sitten lopussa me subataan sen OnlyFans ja me annetaan siitä arvostelu. Somekissa tosiaan sanoo olevansa muunlajinen ja identifoi itsensä kissaksi. Muista vähän niinku tuntuu, että on tämmöstä satiiria ja vittuilua transihmisille, kun tuolla on toi safe space tuolla ja niin edelleen, aika selvästi. On loppupäivän täällä mun safe space komerossa, koska mulla tuli niin turvaton olo. Nyt on nettiadressi tehty. Hiekkalaatikot muunlaisille julkisiin WC-tiloihin sekä ravintoloihin. On tosi triggeröivää käydä muunlaisena ravintolassa, jos siellä ei ole hiekkalaatikkoa. Voidaanko kaikki lopettaa kissojen rodullistaminen? Sana rotukissa on rasistinen ja eriarvoistava. Niihin rotukissanäyttelyihin, niihin pitäisi päästä ihan kaikenlaiset kissat. Myös tällaiset muunlaiset kissat, niin kuin minä. Mä en tiedä, haluatko kuulla tätä, mutta mä pidettiin tänään ihmisoletettuna. Kaiken lisäksi vielä eläinkaupassa. Kerroin siis, että tämä kissahiekka tulee omaan käyttöön, niin siellä alettiin niin nauraa. Sähän olet ihminen. Se on tosi surullista, miten paljon vähättelyä muunlaiset kohtaa niin kuin joka päivä. Kyllä, mä olen syntynyt muunlaiseksi kissaksi. Mä olen niin sanottu miau gender. Vanhemmat huomastan jo silloin varhaispentuiästä, kun mä olin paljon kiinnostuneempi oravista ja linnuista ja hiiristä tuolla ulkona kuin muiden lasten kanssa leikkimisestä. Tämähän on siis ihan selvästi satiiria, että mä uskon, että koko tämän TikTok-tilin idea on vaan se, että se saa ihmiset sitten sen OnlyFansin puolelle. Koska OnlyFansissa ei ole tommoista niinku suosittelualgoritmia niinku jossain YouTubessa ja TikTokissa, joka ehdottelisi sulle uusia ihmisiä, mitä subata, niin sitä on sit vähän pakko mainostaa jossain muualla. Somekissahan on kuin aivan oikea kissa. Hän käy hiekkalaatikolla. Sä et ehkä halua kuulla tätä, mutta mä en pysty enää käyttämään ihmisten vessaa. Mä oon tässä niinku viime kuukausina joutunut vähän niinku pakottaa itteni käymään siinä. Mut sit mä päätin, että jos mun tulee itselle niinku parempi ja turvallisempi olo, että mä käynkin hiekkalaatikolla, niin se on ihan fine. Vetää kissan minttua. Tää kissan minttu on niinku parasta. Syö kissan ruokaa. Mut syö leipää, niin mä syön tätä. Pesee itsensä nuolemalla. Joo, sä oot aivan oikeassa, että pesen itseni tälleen niinku nuolemalla. Mulla on ollutkin viime aikoina, niin tosi paha tää karvapallo-ongelma. Kyllä mä valitettavasti suihkussakin joskus joudun käymään. Ja joutuu hommaamaan matolääkityksen. Onks mun ihan pakko mennä tänne? Sulla on saatava matolääkitys kohdille. Ei. Älä, en halua mennä, ei. Mutta miettikää nyt oikeesti, jos teillä olisi tyttöystävä, joka käy paskalla hiekkalaatikolla ja te joudutte siivoamaan sen paskan sieltä. Sää dädi tulla siivoamaan. Mä oon miettinyt kuule ihan tota sama. Mä oon joutunut käymään tarpeellani tosta takapihalla. Itsehän en siis omaa hiekkalaatikkoani siivoa, koska se on itse asiassa omistajan tehtävä. Sitten somekissa, kuten oikeat kissat, esimerkiksi raapii sohvat hajalle. Mulla ei kauheasti enää oo kavereita. Tosi monelle tää mun identiteetti kissana on niinku ollut mahdoton hyväksyä. Siis yksi kaveri, niin hän raivostui siitä, kun mä raavin hänen sohvaansa. Hän ei voinut käsittää sitä, että se on minulle lajityypillistä käyttäytymistä. Mä en vaan oikeesti tiedä, että kuinka paljon ihmisen kynsillä pitää raapia sohvaa, että se oikeesti hajoo. Sitten somekissa ilmeisesti on syönyt sen ystävän gerbiilin elävältä. Sä et ehkä halua kuulla tätä, mutta mä söin ystäväni gerbiilin. Mun ystävä oli siis kutsunut mut kylään, eikä hän ollut kertonut, että hän oli hankkinut itselleen tämmösen jyrsiän. Kuule iski niin valtava saalistusvietti. Sitten kun mun ystävä kävi vessassa, niin mä sitten pistelin sen elukan poskeeni. Mun ystävähän siis suuttu tästä ja hän heitti mut ulos sieltä asunnosta. Hän ei voinut niinku käsittää, että se on minulle lajityypillistä käyttäytymistä. Jos sä nyt kutsut kissan kylään, siellä on jyrsiä siellä sun asunnossa, niin mitä sä kuvittelet, että tapahtuu? Niinku mieti, kun kutsut sun friendin kylään, sit sillä on kissan korvat päässä ja se syö sun jyrsijät, tai mun linnut. Toisaalta oikeastaan mä haluisin nähdä, kun tää nainen syö jonkun niinku jyrsijän, jonkun hiiren tai gerbiilin elävältä, että jos sä pystyt postaan videon siitä, niin se on aika 5/5. Mä halusin esitellä teille mun huoneen tai paikan, missä mä nukun. Mä en siis koe turvalliseksi enää nukkuu niinku ihmisten sängyssä. Siellä on hiekkalaatikko, tuolla on vesikuppi ja ruokakuppista, kun ruoka-aika. Ja me huivillin kanssa arvitaan. Toi näyttää siis muuten ihan komfilta paikalta nukkua, mutta eikö se ole vähän ikävää, että toi sun hiekkalaatikko on ihan sun naaman vieressä, kun sä nukut? Et eikö siellä vaan haise paska ja kusi sitten koko ajan, kun sä yrität nukkua? Muutenkin siis rehellisesti kissan paskan haju on siis pahin paskan haju, mitä on. Et ei mikään marsun paska tai koiran paska tai linnun paska haise läheskään niin pahalle. Se on semmonen niinku
tosi pistävä haju. Et ei mulla ainakaan tuu yhtäkkiä pahemman paskan hajua mieleen. Somekissallahan on kanssa tämmönen video, missä se testaa lohipalloja, mutta ne ei kuulemma kelpaa sille yhtä hyvin kuin kuivaraksut. Mä kokeilen siellä nyt ihmisen ruokaa. Pitäis siellä kalapullia. Onks ok, jos mä luovuttaa? Mä kalapulla triggeroi mua niin paljon, että mä ajattelin nyt juoda vähän kermaa. Meillähän on siis ollut joku 16 kissaa, ja mä voin niin kun aika isona kissa-eksperttinä sanoa, että todennäköisesti kissa huomattavasti mieluummin söisi noita lohipalloja kuin jotain vitun kuivaraksuja. Ja nyt tulee semmonen pyyttoni, että ei mitään rajaa. No niin, nyt on sitten vuorossa se osuus, mitä te kaikki olette odottaneet. Eli me tilataan Somekissan OnlyFans ja annetaan sille arvostelu. Eli Somekissan OnlyFans on sopivasti lutkakissaa. Joo, mä vaan mietin, että voinkohan mä vähentää tän niinku veroista sit loppuvuodesta. Et tää on kuitenkin yrityskulu. Et mä kyllä yritän. Mä otan tästä kuitin talteen ja mä yritän. Sieltä tulee vittu verottajalta puhelu joskus, tiedättekö te, tammikuussa, että joo, sä oot yrittänyt lyhentää tästä verotuksesta tämmösen OnlyFans-tilin kuin lutkakissa. Et niinku, mikä juttu tää on? Tosiaan täällä bios lukee, hei ihana kolli, olen lutkamainen kisumirri, joka rakastaa kolleja, kermaa ja sun kullikuvia. Tuuthan lähettään mulle semmosen, ehdottomasti, mulla on Suomituben isoin muna. Varmasti. Vastaan viesteihin mielellään. Ei natural tissit. Tää on hyvä tietää. Äärimmäisen hyvä tietää. Ne ei oo luonnolliset. Kaikki naiskatsojat tietää, ei tarvi olla sit siitä kateellisia. PS, käyn hiekkalaatikolla. Panties socks available. Täältä voi ostaa pikkuhousuja ja sukkia. Lutkakissan OnlyFans on ostettu. Ole hyvä, $12. Tää on tosiaan siis pelkästään tätä YouTube-kanavaa varten, ei mistään muusta syystä. Mä voin varmaan lukea näitä tekstejä, se ei oo varmaan niinku copyright infringement. Kuva 1, yritetään hymyillä normaalisti. Kuva 2, maitoa tissistä isi. Kuva 3, anna kermaa suuhun isi. Haluaisitko panna kahta kissaa samaan aikaan? No siis joo. Älä pane mua liian kovaa, daddy. Tai saatan maukuu tosi kovaa ja sun vaimo kuulee. Pyydistin tämmösen rotan, niin saanko jonkun palkkion sulta? Huhhuh. Katriina tarkasti, et onhan varmasti narttukissa. Täällä on oikeesti ihan vitusti materiaalia. Catflix and chill. Tänään crazy mode kissa sekoiluu. Tää on paljon parempi kuin luutun OnlyFans. Huomattavasti parempi, tää on niinku, niin. No, mun ei varmaan tarvii edes sanoa, miksi tää on parempi kuin luutun OnlyFans. Mutta aika default niinku, en mä tiedä maksaisinko mä näistä. Tai siis mä maksoin jo, mutta jos mä niinku autan sinua, niin mä sanoisin, että näistä ei välttämättä kannata maksaa. Tämmöstä materiaalia varmasti löytyy internetistä, vastaavaa materiaalia. Mä en tiedä niinkään tosta kissa cosplay-jutusta. En tiedä maksaisinko tästä, mä annan arvosanaks 4. Linnut hiljaa. Mä annan arvosanaks 4.5/5. Lutka kissa. 4.5/5. Näin. Tykätkää jos tykkäsitte ja tilatkaa jos tilatututta. Ja mä oon nyt oikeesti, mä oon pistänyt mun rahani tähän linjalle. Somekissa tietää nyt missä mä asun ja no okei, se ei kyllä välttis, se ei varmaan saa mun osoitetta ja mun pankkikortin tietoi, mut anyways, mä oon tehnyt ison uhrauksen tämän videon eteen, niin oikeesti tykätkää ja tilatkaa mun kanava. Ja kommentoidaan, ketä katsotaan seuraavaksi.